olen Sari-Suojanen. Ollaan tällä hetkellä Mynämäellä tässä isännöimässäni taloyhtiössä. Ja taloyhtiöllä on käytössä kaukolämpö ja vuodesta 2009 ja vuoden jälkeen energiahinnat kohos. Taloyhtiössä asuu paljon iäkkäitä eläkkeellä olevia ihmisiä, niin on pakko miettiä sit niitä keinoja, että miten se vastike saadaan niin kuin semmoiselle kohtuulliselle tasolle. Mulla oli ennestään kokemusta siitä, että maalämpö on tosi hyvä systeemi, se on edullinen ja investoinnin maksun jälkeen niin hoitovastike on tosi edullinen. Tätä sitten aloin puhumaan taloyhtiölle, että voisiko se olla heillekin semmoinen järkevä vaihtoehto. Taloyhtiön asukkaat on kertonut, että nykyisin täällä maalämmölle tai siitä saatu lämpö on paljon tasaisempaa heillä siellä asunnossa. Että aiempi lämmitysmuoto, niin he sanoisivat, että siinä oli niin paljon heittoa siinä lämmössä, että nyt kun se on se maalämpö, niin siinä ei ole niin suurta se lämmön vaihtelu. Yhteistyö Kalliokaivon kanssa on toiminut tosi hyvin, että heiltä on saanut tosi hyvin lisätietoja, jos on ollut tarvetta yksityiskohtaisesti, niin kuin, että miten tämä projekti tulee etenemään. Ja voin sanoa, että se heidän tekemä työjälki on todella hyvä ja kestää päivän valon. Ja voin suositella heitä kyllä ihan mihin taloyhtiöön vaan. Tällä hetkellä naapuritaloyhtiössäkin on laskelmat tekeillä, että he harkitsevat myös vakavasti nykyisen lämmitysjärjestelmän vaihtamista maalämpöön.